Tervetuloa Friday the 13th maratoniin, rakkaat katsojat. Tässä marraskuussa aina joka päivä, yksi perjantai 13. päivä, aina 12. päivään asti ja 13. perjantaina tätä marraskuuta Friday the 13th kautta Jason Voorhees live-lähetys, jolloin pelataan Jason-pelejä ja puhutaan muistakin Jason-yksityiskohdista, mutta nyt... Friday the 13th part 3 tai Friday the 13th 3D. Otetaan nämä 3D-lasit pois nyt häittämättä. Tämä saapui elokuviin 13. päivä elokuuta 1982 USA:ssa ja muualla maailmassa sitten sen jälkeen. Tässä oli kovat paineet, koska kaksi ensimmäistä oli ollut valtavia menestyksiä. Ja sitten Paramount Studion uusi pamppu Nick Mancuso Jr. uskoi vakaasti 3D-elokuvien nimeen. Ja hän päätti, että tästä tehdään sitten 3D-elokuva tästä Friday the 13thin kolmannesta osasta. Ja tämä vähän niin kuin ehkä käynnisti samoin trendin tämä elokuva, että muutkin tämmöiset franchiset, kuten Amityville, tuli kolmasosa tuli 3D:nä ja tietysti Jaws tuli 3D:nä. Ja oli muitakin 3D-elokuvia sitten, kuten Metal Stone, The Destruction of Jared Sin, Parasite 3D, Ape 3D ja no taas vähän vanhempaa, mutta Gog 3D. Eli siis 3D ei ole todellakaan mikään uusi keksintö elokuvissa, että se on melkein yhtä vanha kuin elokuva itse. Eli stereoskooppiset kuvat sitten, miten, että voidaan huijata erilaisin keinoin sitten aivoja näkemään sitten niin kuin joku kaksulotteinen kuva kolmiulotteisesti. Eli kuvataan vähän eri kulmista ja sitten niin kuin silmiä huijataan sillä lailla, että näkee sen niin kuin toisen kuvan niistä, jolloin silmät muodostaa niistä sitten tämmöisen 3D-kuvan. Ja tämä on oikeasti keksitty jo 1800-luvulla. Ja oikeastaan 1950-luvulla ensimmäisen kerran, tämä on varmaan sitä saldoa, tämä GOG, mulla on toi Creature from the Black Lagoonkin on tuolla sitten, sitä voisin esitellä, mutta se ei ole nyt hollilla. Mutta siis 50-luvulla oli 3D-buumi ja sitten uudestaan 80-luvulla tuli 3D-buumi. Ja sittenhän nyt tietysti 2000-luvun loppupuolella tuli sitten tota noin, meidän nykyaikainen 3D-buumi. Ja nykyään tässä on erona se, että meillä on tämmöiset niin kuin real 3D-lasit, eikä ne ole semmoiset niin kuin punaviherlasit enää. Niin kuin, että kun nykyään se hoidetaan elektronisesti, se silmän huijaaminen, niin sulla ei tarvita niitä typeriä punaviherlaseja, mikä muuten paita voi. Nämä on ne perinteiset lasit. Ja... Kyllä mun mielestä elokuvan katsominen noin päässä, noin punaviherlasit päässä on erittäin haastavampaa. Ja mun mielestä nämä uudet lasit sitten, mihin tääkin nyt sitten on, mennään kohta tähän tota noin niin kunnolla, niin, mutta ne on masteroitu näitä elektronisia laseja sitten, anaglyfiset lasikko, sekö niiden nimi on, niin niitä varten, jolloin 3D-elokuvan katsomista tulee huikeasti nautittavampaa. Anyway, tämä elokuva ilmestyi sitten 81 ja tota noin niin, oli valtaisa menestys kyllä, niin kuin sanoin. Tämä filmi tapahtuu pari päivää sen perjantai 13. päivä osa kakkosen jälkeen, jotain semmoista. Ja joukko nuoria sitten menee kaikesta huolimatta, vaikka on ollut semmoinen hirveä verilöydys ja Crystal Lakein suunnalla, niin menee sitten sinne lomailemaan ja puimaan vähän parisuhdejuttuja ja tämmöisiä. Nämä ei ole ilmeisesti mitään kesäleirin ohjaajia tai mitään semmoisia, vaan nämä on ihan normaali nuoria, mitkä on menossa pitämään hauskaa sinne sitten. No, kuinka ollakaan, Jason, metsämies, joka on varsin murhahimoinen, saapuu sitten näittenkin kesäleirille ja alkaa sitten tappamaan. Ja jotta tämä ei ihan suoraan olisi toisintoa näistä aikaisemmista osista, niin tässä on muitakin hahmoja. Tässä on tämmöinen kovisjengi, mikä saapuu sinne, ja sitten tässä on, oliko tässä se joku pari idioottia, mikä asuu siinä lähistöllä, mikä tapetaan heti alussa. Ja totta kai meidän alussa kerrataan sitten edellisen loppukohtauksen tapahtumat, ikään kuin sillä olisi jotain merkitystä tämän filmin kannalta. Eli kyllä nyt täytyy sanoa, että tässä on, siis niin kuin, jos nyt varmaan nokkelimat siellä hiffas, että niin kuin, tässä ei oikeastaan ole kauheasti mitään eroa. Tämä on niin kuin selkeästi ihan sama juttu uudestaan. Mutta se, mikä tässä tekee uniikin, on se, että tämä on tosiaan kuvattu 3D:nä. Ja
Tässä on semmonen hahmo, jonka nimi on Shelley, ja se on tämmönen horror-friikki, ja se temppuilee ja säikäyttelee ystäviään sitten. Mutta tässä filmissä nimenomaan Jason pöllii jääkiekkomaskin, ja se nimenomaan tulee täältä Shelleyltä tää maski sitten, ja siitä nyt sitten on tullut tämä ikoninen legenda oikeesti, niin siis se on tässä elokuvassa ekaa kertaa, ja se pidettiin sitten aina ihan tähän päivään asti, jos niin kuin puhutaan Jasonista, niin kaikki yhdistää sen automaattisesti tähän jääkiekkomaskiin, ei siihen perunasäkkiin, mikä sillä oli edellisessä osassa päässä. Siis tää jääkiekkomaski, siitä on tullut varmaan yhtä ikoninen tämmönen kauhuelokuvan symboli kuin esimerkiksi vaikka Frankensteinista tai Muumiosta tai Draculasta, koska niin kun, siis varmaan mihin päin maailmaa tahansa sä meet ja näytät Jason, tai siis ton jääkiekkomaskin, niin kaikki tietää kyllä, mistä on kyse kyllä, että niin kun, joo, veittiä, joo. Eli jälleen kerran tää niin kun mun mielestä tää tämmönen populaarikulttuurinen legacy tässä elokuvassa on huomattavasti kiinnostavampi kuin tämä itse elokuva. Ja itse elokuva, se on ihan ok slasheri. En mä sitä sano, ihan katsottava, mutta niinku, varsinkin näin peräkanaa katsottuna, niin vähän ehkä toisintoa kyllä on tässä. No, sitten tietysti mennään nyt itse niihin pääosaan, eli siis tappoihin tässä. Että tässä on ihan ok tappoja. Mun mielestä tää on siinä mielessä erikoinen elokuva. Tää muuten oli Steve Minerin ohjaama, mikä oli edellisenkin jakson ohjannut sitten. Niin. Tässä ei oikeastaan ketään niinku, tiettyä erikoistehosten tekijöä. Tässä on niinku, tää edellinen, tää Carl Fullerton on tehnyt uncredited erikoistehosteita, ja sitten Stan Winston muun muassa on tehnyt uncreditedtinä erikoistehosteita, mutta sitten tässä on eri ryhmien, eri departmenttien henkilöitä, mitkä on tehnyt maskeerausta ja tällä. Että tässä on periaatteessa niinku, yhden miehen tämmöistä maskeeraustiimien takana. Ja Stan Winston teki tämän Jason maskeerauksen, sen epämuodostuneen naaman. Ja tässä on poistettu kohtaus, tai se loppu oli kokonaan erilainen, mihin Stan Winston teki sen koko naamaa. Ja siinä lopussa oli silleen, että tämä Final Girl, se menee sillä veneellä, niin kuin lähtee sinne järvelle kellumaan. Miksi muuten joka filmissä, niin kun, jos sä niin kun selviät jostain massamurhasta, niin mikä sun reaktio on siihen, että niin kun, okei, Mä otan tän kanoot ja menen niinku sellain lillutan itteni keskelle järveen. Miks? Niinku yritä herra jästä, yritä päästä pois. Älä mene järvelle, niinku god damn it. No, tää menee sinne kanootilla sinne järvelle ja tässä niinku oikeassa lopussa se näkee Jasonin sitten ja sitten Jasonin mutsi hyökkää sieltä järvestä, mikä on ihan suora kopio tästä niinku ykkösosan lopusta. Mutta tässä vaihtoista lopussa kävi niin, että se menee järvelle, herää, sitten se näkee, että sen kaveri on siellä jossain talon sisällä. Sitten se menee juokse äkkiä sinne ovelle, mutta oven avaakin Jason ja leikkaa sitten machetelta täällä Final Girlilta pään irti. Sitä tiettävästi ei ole missään enää tallella, se on ikuisesti varmaan hukattu valitettavasti. Sekin tässä oli vähän erilaista, että tätähän ei kuvattu tuolla niin kuin itärannikolla toisin kuin näitä edellisiä. Eli nehän on kuvattu siellä jossain, en mä tiedä mitä se nyt on, en mä en ole niin kauhean hyvä itärannikon tuntija kyllä USAsta. Mutta siis semmoista, niin kuin mä viime jaksossa sanoin, että siis näyttää vähän suomalaisesta maisemalta. Mutta tää on kuvattu Kaliforniasta ja sen kyllä huomaa heti, että ihan erilainen meistä. Ja sitten tässä on tää Crystal Lake vai mikä ihme leikki se on, niin mä kyllä voin sanoa, että tässä filmissä niin kuin se lake ei ole kyllä kauhean kristallin kirkas, eikä se edes ollut mikään leikki, koska Kaliforniassa tunnetusti ei kamalaisesti järviä ole, niin ne teki sitten tekoaltaan tätä varten, siis se kaikki ranta ja kaikki oli tehtynä. Ja vittu se vesi näyttää paskaselta, että kuka haluaisi mennä uimaan semmoiseen mutavelliin kyllä, että niin kuin, se ei kyllä näytä kauhean puhtaalle järvelle kyllä tämän. Että ilmeisesti tämä porukka oli sitten Crystal Lakein siellä mutaisimmassa poukamassa sitten. Niin kuin. Mutta murhat tässä filmissä on ihan kivoja, vaikka ei ketään tunnettua maskeerausveijaria tässä ollutkaan. Tässä muun muassa niin kun puristetaan pää kasaan niin, että silmä pomppaa sieltä ulos ja sitten lyödään käsi irti ja sitten yksi äijä kävelee niin kun käsillään. Tämä oli mun mielestä hauskin, tämä kävelee käsillään ja sitten Jason lyö machetella muniin. Se on tosi tehokkaasti kuvattu. Se on sellainen niin kun kuvattu niin kun alhaalta päin. Täytyy sanoa, että tässä 3D-versiossa, mä tosiaan kattelin 3D-version, se harppuunakohtaus, se on kans tosi tehokas, että se lentää suoraan niinku ruudusta läpi se harppuneen suoraan silmään.
No, jos puhutaan 3D:stä, eli siis mulla on oikeesti vielä tämmönen siis niinku 3D-televisio. Se on ostettu varmaan 2010 tai jotain. Siis niinku oli se kuumaa hottia, että nyt tulee kaikki ohjelmat on kohta 3D, mutta toisin kävi. Tuskin niinku nykyään edes elokuvia tulee 3D:nä enää kauheasti. Eli se oli vähän semmonen niinku muutaman vuoden villitys sitten. About 10 vuotta se varmaan se Avatarista lähti ja sitten vähän hillitty. Kyllä se vähän hilliintyi. No siis 10 vuotta Avatarista 2018 niin vähän hilliintyi. Tuskin nyt enää sitä kukaan puhuu. Ja niin kuin mun mielestä tämän ajan 3D-elokuvat, nimenomaan 80-luvun 3D-elokuvat, että vaikka nämä nyt ei ole sillä lailla ihmeellisiä niin kuin elokuvana, niin ainakin kun se tehtiin 3D:nä, siis tämä vaati ihan vitusti kamerasommittelua ja niin kuin suunnittelua. Ja sitä niin kuin jos me tehdään, silloin kun tehtiin 3D-elokuva, niin se oikeasti oli 3D-elokuva, se oli gimmick siinä. Että kun me tehdään 3D-elokuvaa, niin meidän täytyy myös niin kuin käyttää tätä 3D-efektiä ja suunnitella. Esimerkiksi tässä niin kuin tämä tuntuu niin kuin jopa niin kuin tämmöitä avant-garde-elokuvasta välillä, että niin kuin crazy shit niin kuin lentää vaan ruutuun. Esimerkiksi se on se jojo-kohtaus, se kestää poikkeuksellisen kauan, että äijä jojottelee, se jojo tulee lähelle kameralle. Sitten monta kertaa joku niin kuin siirtää jotain keppiä, se tulee niinku kamera siis niinku ruudusta ulos. Sitten se muija säätää televisio, niin se television antenni tulee ruudusta ulos. Sitten se yksi äijä, se hippi, joka polttaa pilveä, niin se paistelee popcornia, ja ne popcornit poksuu siitä. Niin tätäkin on näytetty tosi kauan, kun ne lentää suoraan päin ruutua. Niinku, siis just tämmöistä kamaa ei nykyajan 3D-filmeissä enää nähdä. Että mun mielestä näin se nykyajan 3D-elokuvat on mun mielestä sellainen niinku siis niin kuin jopa kyynisiä siinä mielessä, niin kuin otetaan tavallinen elokuva, puserataansa väkisin 3D:ksi, jotta me voidaan myydä kalliimpia elokuvalippuja. Siis siitähän se on kyse, rahasta. Ja eikä siitä, että niin kuin tämä olisi jotenkin niin kuin hauskaa gimmickiä, vaan siitä, että niin kuin, koska nykyään on helpompi tehdä 3D:ksi se elokuva, että niin kuin ne kamerat on paljon yksinkertaisempia ja sitten myöskin se, että niitä voi jopa jälkeenpäin CGI:nä tehdä niin kuin elokuvia, pakottaa 3D:ksi. Esimerkiksi se Conan 3D, niin se oli tehty sillä lailla, ymmärtääkseni. Että se ei se oikeasti ole 3D, eikä suunniteltu sitä varten, joten niin kuin, se on mun mielestä ihan paska, mutta näistä mä tykkään, missä se on nimenomaan semmoinen gimmikki. Tässä on tota kommenttiraita näiltä näyttelijöiltä, ja sitä mä kuuntelin, mä en ihan kokonaan kerennyt kuuntelemaan, mutta niin kuin, nämä näyttelijät kyllä sanota, kuinka hauskaa oli tehdä näitä 3D-efektejä, eli siis niin kuin, ihan vitun tuskallista, koska miinuspuolen siinä, että tähän aikaan, kun ne oikeasti joutuu harkitsemaan, mitä ne tekee 3D:llä, niin siis ne kameratekniikka oli niin kankeita ja niin hankalasti käytettävää, että siis siinä onkin tuntikausia, kun ne sääti valoa ja niin kuin kaikkia kuvakulmia oikein, että niin kuin näyttelijät sanotaan ihan kamalaa. Muita ekstroja tässä on about samat ekstrat kuin mitä meillä tässä on. Eli meillä on sen kommentaarin lisäksi meillä on Fresh Goods 3D Terror, eli haastattelu, missä ne suunnittelee näitä 3D-juttuja. Aika lyhyt, mutta mielenkiintoinen. Legacy of the Mask, siinä... Mitä vittua siinä edes tapahtui? Mä eilen nää kattoin. Mitä helvettiä tuossa Legacy of the Maskissa tapahtui? En minä muista. No, siis siinä varmaan, siis tää Shelley, joo, niin oli. Siinä oli se, tää Shelley näyttelijä niin kun puhuu, että hän on nykyään lakimies ja tällä, ja että niin kun on hieno, vaikkei hänestä näyttelijä tullut, mutta hienoa ajatella, että hän oli se henkilö, joka antoi Jasonit tämän ikonisen maskin kyllä. Sitten täällä on tää Fangoria juttuja on PDF-nä, niitä mä en ole vielä kattonut, mutta niitä ehkä voidaan vilastaa sitten livenä. Että aika löyhät ekstrat tässä ehkä on kyllä. Mutta niin kuin mun mielestä hienoin ja yksi key selling point tähän boksiin tämän elokuvan suhteen oli nimenomaan se, että vihdoinkin niin kuin Real 3D:nä pääsee näkemään tämän Friday the 13th Part 3, koska se on ollut meikäläisessä semmoinen graalin malja. Ja tässä DVD Blu-raylla on myös DTS-ääniraita ja kuvanlaatu. Jos nyt puhutaan kuvanlaadusta, niin mä en osaa sanoa niin hyvin tästä, koska siis mä katsoin 3D-versio. Ja sehän ei ole Full HD, eli se on sitten 720p tää 3D. Ja muutenkin, kun sä katsoit 3D-nä, niin et sä sillä mitenkään pysty vertaan sitä esimerkiksi kakkososan kuvanlaatuun, joka oli aivan mahtava. Mutta siis mä en juuri kattonut sitä 2D-versioa, mutta huomasin sitä 3D-versiosta, että pirun roskanen se on ollut. Ja se johtuu siitä, että kun ne on kuvannut sen sellainen 3D-tekniikalla, niin se vaan niinku tuplaa kaiken sen geittien määrän, mitä niissä kameran linseissä on. Ja ihan kauheata varmaan ollut. Mutta siis en mä valita sitä 3D, siis 3D-efekti toimi pirun hyvin.
Ja oli ihan sikahauskaa. Ja mä antaisin tälle varmaan niin kuin ehkä 2 tai 2,5 tähteen, mutta kyllä 3D-efektien myötä tää nousee ihan samalle tasolle kuin edelliset kyllä. Että joo! Niin ja hei, sitä piti vielä sanota, että tää elokuva, paitsi että tää oli 3D-nä kuvattu, niin mun tietääkseni tää on ainoa Friday the 13th-elokuva, mikä on kuvattu tällainen scope-kuvauksena. Sitten, että tota noin, eli siis tarkoittaa 2.35, eli se on tosi wide-elokuva. Sitten MPAA-sensuuria, taas jälleen kerran, ei liene yllätys, että myös Friday the 13th part 3 joutui MPAA:n hampaisiin. Eli tästä on leikattu jonkun verran, mutta siis täytyy sanoa, että nämä kohtaukset, mitä tässä on, niin toimii ihan hyvin kyllä. Että niin kuin, kyllä tässä niin kuin lyödään lihakirvesmahaa ja talikolla vedetään ja niin kuin sanoin, päätä, tai siis käsi vedetään poikki ja kaikkea tommasta. Tästä puuttuu joku jalan irti leikkaaminen ja joku mahan auki vetäminen ja siis kaikkea aika paljon on vissiin tästä lyhyntä, mutta mun tieteeksi tästä ei ole mitään materiaalia näistä leikatuista kohtauksista nähtävillä yhtään missään, siis niin kuin ainakaan tällä hetkellä, että valitettavasti näin käy. Mutta niin kuin sanottu, mä siedän nämä leikkaukset, niin kuin, siis tämä toimii siltikin ihan ok kyllä. Kyllä joo. Tää taitaa muuten olla ensimmäinen Friday the 13th-elokuva, minkä mä oon ikinä nähnyt, siis joskus 90-luvun alussa ihan killinä. Joko tää tai sitten osa 6, niin oli ensimmäisiä. Että niinku, sikäli tässä on vähän tämmöstä nostalgiankin havinaa kyllä meikäläiselle, mutta sehän on aina vaan pelkkää plussaa kyllä. Jälleen kerran tähän elokuvaan on tehnyt musiikit Harry Manfredini, elikäs tää on niinku niin ikoninen nää Friday the 13th musat. Mä en oo ihan varma, onks mä aikaisemmissa osissa puhunut, mutta mun täytyy kyllä sanoa, että mä en oo big fan. Ne on jotenkin mun mielestä älyttömän ylidramaattiset, tää tyty ja siis selvästi niinku psykosta matkittu. Mutta tässä osassa siinä on mun mielestä hauska tämmönen disco-viba, että siis heti alkuteksteissä tulee tämmönen, siis mun mielestä niinku erittäin hyvä Halloween-biisi, tää alkutekstimusa, että pistäkää sieltä YouTubesta soimaan, teillä on se kuitenkin siinä, niin pistäkää tää Friday the 13th opening sequence, niin se on niinku just tämmönen Halloween disco-jytä, niin sitä kelpaa boogitella kyllä. Mutta Harry Manfredini, niin aina kun mä kuulen ne musiikit, sen niinku yhdistää sitten aina vaan heti niinku jääkiekko maskiin ja Crystal Lakein utuisiin tunnelmiin. Pakkauksessa mulla näkyy olevan levy tuolla koneessa nyt sitten, mutta pakkauksesta vielä sen verran, että tässähän on hieno käännettävä kansi. Tää on mun mielestä ihan aidosti mun mielestä ihan siisti kansi tää. Tämmönen, tulee vähän noin suomalaiset käsinpiirretyt videokanet mieleen. Ja ei tääkään huono ole, vaikka mä edellisiä on vähän moittinut, mutta tää on mun mielestä ihan toimiva kansio, tää. Että se on ihan kiva, että nää on nää Shout Factorin äijät pitänyt ne kummakin versiot. Mä kyllä pistetään tää tämmönen videotain kansi tähän päälle, niin saadaan kunnon tämmöset videoväkivallan havinaa sitten tähän. Oi, siinä se on! Kas siinä, hei, siinä oli Friday the 13th part 3D, oi. Ja seuraavaksi huomenna käsitellään sitten se viimeinen osa, eli Friday the 13th part 4, the final chapter. Vai onko se kuitenkaan final chapter, mutta itse asiassa tätä odotan, koska tää on itse asiassa niin kuin viimeinen näistä tämän boksin filmeistä, missä on 4K-masteri, tää Friday the 13th part 4. Ja lisäksi se on ensimmäinen, mitä mä oon näistä Friday the 13th tulen näkemään teräväpiirrolla, koska mulla oli tää kolmososa ja skandeissa ei julkaistu niin kuin mun tietääkseni ainakaan niin kuin, sitten niin kuin tästä eteenpäin näitä, että DVD:llä mulla niitä on, mutta niin kuin ei ollut enää skandeissa julkaistu näitä, ja mitään boksiahan mulla siis aikaisemmin ei ole ollut, että niin kuin, nyt vähän jännittää, että miltä se oikein tuntuu ja näyttää tuo osa 4 sitten, että mitä sä tykkäsit, mitä mieltä olet Friday the 13th part 3:sta, tai mitä mieltä olet Friday the 13th part 3D:stä? Oletko sinä nähnyt 3D-version? Ja mitä sinä olet siitä mieltä? Oletko sinä hommannut tämän Shout Factory-boksin? Ja jos oot, niin kerro mulle siitäkin sitten mieltä. Ja kuule, aina saa pistää kommenttia muistakin asioista. Ja pistä ihmeessä peukkua, jos tykkäsit tästä videoista. Supportaa sen verran. Ja tosiaan, jos et oo tilannut kanavaa, niin tilaahan se kanava.
tilaa kanava, niin et missaa seuraavia Friday the 13th videoita sekä muita hienoja videoita. Ja jos haluat supportata kanavaa, niin päänsä sitä liity-nappia, niin saat kuukausimaksua vastaan sitten jäsenetuja, muun muassa Discord-serverille pääsyn näet jäsenvideoita ja sen semmoista hauskaa lisäbonusta, ja minä olen sitä erittäin iloinen kyllä. Mutta hei, kiitoksia, että jaksoit tämänkin jakson katsoa, ja me nähdään sitten seuraavalla kerralla. Morjens, morjens! Ei vittu. No niin, nyt pitää alkaa virittelemään sitten yhteiskatselun live. Perkeile! Kiire pitää!